Pitääkö mun nyt kertoa siitä, kuinka hyvä on käydä kusella? Joo. Kyllä se asia on niin, että se kuseminen, se on kyllä hyvä juttu. Kun kusee, niin se tuntuu hyvälle. Helvetin hyvälle. Kun sä käyt juomassa sitä kaljaa ja viinaa, huomaat, että ei vittu, nyt pitäis kyllä mennä sinne vessaan, niin sitten sä vittu vaan meet sinne kusielle. Vedä housut alas ja tähtäät sen niinku vessanpönttöön päin. Oi saatana, kun sä oot kussut valmiiksi. Se on vittu hieno fiilis se.